Mitkä ovat mielestäsi tärkeimpiä ajankohtaisia asioita, jotka pitäisi nostaa keskusteluun ja joihin isyyn pitäisi pyrkiä vaikuttamaan omassa toiminnassaan? What do you think are the most important current events or things that should be discussed more and brought to attention more in issues actions? No, tämä on aina vähän ajankohtainen aihe, mutta mielestäni kuitenkin tärkeä nostaa ja koko ajan vain tärkeämmäksi nouseva on iso aihe, mutta puhutaan ilmastonmuutoksesta ja kestävyydestä. Et mielestäni isyyn pitäisi paremmin ottaa huomioon tämä ja pyrkiä siihen, että saadaan ilmasto-ohjelmaa toteutettua hyvin ja päästöjä vähennettyä. Esimerkiksi ruokailun osalta voitaisiin just kasvispainotteisempaan ja vegaanisempaan suuntaan, että saadaan laskettua. Sitten on tietty näitä iänikuisia aiheita, mitä tulee tasa-arvoon ja muiden huomioon ottamiseen ja yhteisöllisyyteen, mutta se on mielestäni ilmastonmuutos kaikista semmoinen kriittisin ja ajankohtaisin.